Ensimmäisen norpan löytäminen vei uskomattomalle matkalle. Tämä seikkailu alkoi pieneltä luodolta Saimaalla. Tämä herra on nimeltään Isä Puovo. Norppien suojelijasta tuli rakastettu ja vihattu. 40 vuotta taistelua, voittoja ja tappioita. Eikö tämä verkkoja perkele saa? Järvestä poikkeaa. Norppamiehen testamentti. Elokuva Suomen ainoasta kotoperäisestä eläimestä ja sen suojelijasta. Tuossa vieressä, tuossa. Nyt ollaan jännässä paikassa. Ette arvo missä. Maailman kuuluisimman norpan luona. Tuolla takana louheessa tuo nukkuu puulervo suorassa lähetyksessä. Se alkoi pieneltä luodolta Saimaalta. 40 vuotta uhanalaisten eläinten puolesta. Tämä pikku Tuuh ja Lilja emä. Ja tämmönen hetki, se vaan niinku tulee yhtäkkiä eteen, että... Norppamiehen testamentti-elokuva on kertomus löytämisestä, oppimisesta ja taistelusta. Juha Norppa Taskinen kertoo, miten äärimmäisen uhanalainen saimaanorppa nostettiin sukupuutosta elämään. Dokumentissa nähdään ainutlaatuisia tarinoita ja Juhan parhaita kuvia. Mitä on tulla norppamieheksi? Ja mitä sitten, kun siitä on luovuttava? Viinankarjalaisen venemestari Sulo Lesosen tekemä ruumisarkku. Minkälaista tila on? Köllötillä. Nyt ne tullaan. Oskari ei kuvata ennen kuin... Elokuva valmistuu syksyllä 2021. Oskari, jatka sinä tästä. Selvä.